Siellä se menee. Ei ihan vielä ole petät tämä tie alta, mutta kohta se alkaa pettää, jos tämä jatkuu tämä sää samanlaisena. Moi! Mä näytän ihan tosi huvittavalta nutipäiseltä mummulta. Mutta ei se mitään, ei se ulkonäkö tälleen navetalla nyt on niin tärkeetä. No niin, tipuja katsomaan ja sitten mulla on tänään hirveä leipomisurakka, kun Toivo menee turnaukseen. Ja mä oon lupautunut sinne kahvioon leipomaan pullaa ja kuivakakkua. Mut sitä myöhemmin tänään, nyt mennään kattoon miten tiput voi. Lannet on ajettu, sit laitetaan kuivikkeita. Täytyy tuoda tuolta ulkoa se kuivikepaali. On niin märkää. On niin märkää. Kissankin mielestä on niin märkää. Sitten täytyy käydä katsomassa, onko tuolla paali loppumassa. Jos on loppumassa, lähetetään naapurille viesti, että hei, paali on loppu. Kyllä se näyttää aika lailla. Ja menee nyt pikkusen yli viikko siihen, että ne syö sen. Nyt on taas viikko ja yksi päivä vissiin mennyt. Joo. Nyt se on loppu. Täällä on enää tikkuja jäljellä. Tämmöseltä se sitten näyttää. Joo. Selvä. Naapurille viesti. Se onneksi kerkee aina samana päivänä, yleensä samana päivänä tuomaan sen paalin, että meillä mitä hätää on. Ja jos ei se kerkee, niin mä pystyn sitten lainaan sitä traktoria ja tuomaan sen paalin. Täytyy samalla pyytää, että se tuo noille possuille kuiviketta. Hui, mikä tuuli. No niin. Ja mä annoin niille äsken vähän nappuloita, mutta pistän niille nyt pari kauhallista kauraa tosta noin, niin saavat sitä sitten mutustella sillä aikaa, kun odotellaan sitä paalia. Ei! Älä! Vesikioskihomma toimii. Täällä on nyt vähän sekasta, kun noita kaurasäkkejä on joka paikassa. Ensin heitetään kanoille, että ne pysyy vähän kauempana. Yök. Vettä on valunut tähän niiden astiaan. Täytyy pestä tää. Tiskiharja löytyy. Mistä se vielä sai puolella? Kissan ruoka on lopussa. Hei, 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 nyt siellä on taas. Sitten vaihdetaan kaloille vesi. Siellä missä pitää. Mitä sais olla? Joo, kohta tulee paali teille. Noi. Siinä on niille se. Oh.
Otetaan nyt kun munat sitten tässä välissä. Tuolla on yksi muna. Kaksi munaa eilisen jälkeen. Aika semmoista säätämistä. Tuossa on vissiin eilisen munat. Tässä on tämä yksi likainen, niin mä annan tämän kissalle. Haluaisitko sä tämmöstä? Kissan ruokaa täytyy tänään muistaa ostaa. Noi. Kato mitä täällä. Mieheni kävi kantamassa nää säkit tänne, mutta ei se tajunnut sitä, että jos ne jättää lattialle, niin toi kani syö niihin reikiä. Että tämmöstä se nyt sitten on. On tosi vaikeeta yhdellä kädellä. Ainahan voi sitten kokeilla, että onnistuisiko se nyt tämä yhteiselo. Oletteko te nyt 3 päivää ollut? Oho! Suojeleeko toi pieni noita? Kato taas. Suojeleeko sä Henrik kukko niitä? Kato! Kato! Mitä tämä on? No niin. Nyt täytyykin katsoa tää homma loppuun. Vai suojeleeko se ruokaa? Se on toinen kysymys. Sehän olisikin mahtava, jos sulla olisi Henrik tommonen suojelusvaisto. Mikä on homman nimi? Kiintoista. Miten tämä lauma suhtautuu? Otatko sä Henrik ne suojelukseen? Ottaisitkin. Se tuijottaa mua. What's the problem? Mä uskon, että tiput on ne oppinut, että pitää olla tosi varovainen. Ne ei yritä tulla sieltä ulos. Ja nyt ne pääsee tonne nurkkaan. Mä laitoin ton tollain. Te taistelette. Mm.
Jähäs, ei se ollutkaan ritarillista toimintaa. Vai semmoista sitten? No. Toivotaan, että ne nyt on jo sen verran isoja, että ne osaa mennä pakoon. Mm. Älä kiusaa niitä pikkusia. Älä kiusaa niitä pikkusia.